Tervetuloa pelaamaan Minecraftia Part 3 meidän omatekemässä talossa. Löysimme sen hyvistä oloista. No niin, löysimme. Ei ollut kovin kaukana. Ei niin ollut kovin kaukana. Minä aloitan tekemään toista kerrosta talomme. Ja minä olen tekemässä täällä kaivosta. Ja me löysimme tuossa rautaa. Rautaa tuli aika paljonkin. Teimme varmaan sankkoja, että voimme tehdä farmin. Ja sen kautta possuja. Niin, ja ruokaa. Ja Kyllä. Koska ruoka on tärkeää. Aivan. Nykyään. Ennen se ei niin tärkeässä asemassa ollut. Koska tästä tuli paljon realistisempi silleen, että ei ole ruokaa, niin periaatteessa kuole, mutta ei se kuitenkaan ihan kuole. Niin, paitsi jos on nuo sydämet lopussa. Montas pakkia tässä? Onko se 10 pakkia? Niin, siinä varmaan on 10 palkkania. Enpäs nyt mennä. No mutta minä nyt itse teen tätä kaivosta. Suurin on vähän. Ja minä teen yläkerran ja Hyvä. Toivottavasti ei ole niin kuin viime kerralla, että creeperi tulee kesken työtä. Se vituu. minä juuri tässä mietin, että millä minä teen nämä, mutta minä teen puusta rappuset. Hyvä homma. Varmaan jonkun vaan tehty aina pari parttia tämän jälkeen, niin olisiko se sitten sen zombipaniikin aika tulla esiin? Niin, että saisitte näkymän, minkälainen on zombipaniikki. Ja sitten sen zombipaniikin jälkeen emme tiedä, mitä teemme. Sitä ei ajatella, mutta ehdolla olisi tietenkin tuo Warcraft 3 strategiapeli. Niin, ihan hyvä semmoinen. Kyllä. Suosittelen edes demon kokeilemaan. Ja Pieni tiedosto. Ei vie paljon tilaa koneelta. niin. Ja taitaa olla 2003. Oliko se 2003 vai 2002? No, katsokaa Wikipediasta. Mutta ehkä aina luottako Wikipediaan, koska siellähän tietoja voi muuttaa, mutta kuitenkin. Niin. Noin, löytyy vaalia. Yes. Ja minä sain valmiiksi yläkerran. Tai siis sain alakerran valmiiksi, siis tarkoitin alakertaa. Niin, soi.
Noin. Yes. Tästä minä opetan. Jotain kerran varmaan valmista. Siis. On valmis. Nyt ulkoilmaa. Minä nyt sieltä tehtiin jo toista kerrasta. Niin teen. Mennä tappo. No, nyt minä itse varmaan ruven keräämään puuta. Sinä valmistit se katto. Ja toista kertaa. Joo. Suuret kaivokset. Ei yö ole ihan vielä tulossa, mutta kohta se yli. Niin. Mutta onneksi meillä on talomme valmis. Kyllä. Ilman Voimme sitä olla siellä. asemassa kuitenkin. Voimme olla talossamme turvassa. Kyllä. Yön yli siellä aina liikkuu. Minä varmaan, jos minä nyt rupean tekemään näitä videoita omalla kanavallani, niin minä varmaan teen yksin pelistä ja täällä netissä pelailusta videoita. Tappaahan hänenkin kanavaa. Ja sitten, mitähän minä olin nyt sanomassa, minä saatan tehdä myös Star Warsista, siis, no, odottakaapas nyt. Star Wars The Old Republic 2, The Sith Lord. Hyvä peli. Roolipeli. Kannattaa pelata. Ja paljon aikaa. Siihen kyllä innostuu ja pelata. On itse pelannut pelillä molemmat. Niin. Ja sitten Amnesiasta en tiedä, saattaa tulla. Ovella pelattava peli. Niin, Suosittelen kokeilemaan. Haluat oikein pelästyttää itsesi. tai katsokaa trailereita. Niin. Se voi tuntua, jos itse katsoo niitä YouTubesta videoita, niin ei pelottavaa, mutta sitten kun itse pelaat sitä, niin sitten on kyllä aika muissa puheessa. Ei nää on niin hauska. Minäkin olin silleen, että ei tuo nyt pelottavaa voi olla, mutta kyllä se vain oli, kun sitä itse rupesi pelaamaan. Monet sitä sanoo, mutta sitten niin kokeilevat. On. Sitähän kannattaa pelata yöllä, jos haluaa täydellisen tunnelman. Niin, Yksin pimeässä huoneessa. Sille, että kukaan katsoo vieksi. Se on se täydellinen pelon tunne. ja minä kuolen kohta kanaa. Anna sinun kalkkunasi. Mikä nyt onkaan? Anna kalkkunasi. Kiitos. Nyt käyn paistamassa kalkkunan ja syön sen. Tyypillinen sun. Niin, tyypillistä sutta. Minä itse olen kerännyt aika paljon määrä puuta. Kohta taas tulee video täyteen. Ja on hyvästi paikkaa. Mutta ei Niin. ihan vielä. Odotetaan vielä. Minä tulen nyt talolle. Me näemme sitten Paniikin kanssa. Paniikin kanssa. Mutta mitäs muuta se sanottava? Siinä talo ja sitten olisiko se hyvästien paikka? Haluatko sinä sanoa? No voin minä hyvästi ja nähdään Paniikin kanssa. Paniikin kanssa. Hyvästi.